2, 1. Ja kuuru piilo ja lähtee. Täältä tullaan! Ei ole ketään. Oh, moi pojat, moi! Ensimmäinen löydetty sieltä kulmatalon katolta. Okei. Okay. Joo. Voi poistaa tältä, ne pyörii aina tuosta. Mistä meet? Mistä meet? Ammu jo. Kaksi löydetty! Aiheutteko jotain turvaa toisistanne vai? Tyhjä! Muistan, että pyrkii aina tulemaan sun selkäpuolelle. Joo. Nyt täällä ei ole ketään. Mut että vihreitä talo ei ollut. Aiheutti sinne vaan. Turvaa. Aja ne kulman kautta aina syliin. Viisi löydetty! Nyt tuolla on ihan helvetisti tuolla. Niin on kaikki siellä kasassa. Eli nyt kato siitä hakeen ne. Mulla on semmonen salainen taktiikka. Mikä nimi on? Nimi on, että saaretaan tuo taus. Joo, luulitko, että mä nähnyt sua siellä? Siinä on vähän vettä varmaan tiedä. Vähän joo. Hei, täällä on toinen. Kaksi jäi vielä. Me ottaa vauhdillainen. Ynnä tulee sieltä. Voi pojat, nyt ette tajua, että on vitu vuoden vesilätäkkä. Vähän takaa ohi. Yksi on siinä tän talon takana. Nyt mä kierrän täältä puolelta. Hyvä. Ei sit pelo, onko meillä voittaja? On kaksi viekko. Vai nyt? Ei! Mitä siellä tapahtuu? Anna mennä. 3, 2, 1. Onnittelut voitosta. Hyvä jätkä. Mun mielestä jäkkä ne asetit täällä. Ihan suoraan täällä. Mut teki mieli tehdä semmonen temppu, että mä tipautan itse. Mä katon, että 10 ajan juoksi. Ja kolmas kammi, kun sä löysit mun, niin mä jäisin nyt.